vielä tänään. Ehkä vielä ensi viikollakaan. Mites muiden kylvöt? Mut ei se mitään, tää tekee hyvää mun kämppäreen palle. Mulla on vähän enemmän aikaa siihen. Ja et niinku, joo. Siitä tietää, että kevät on tulossa, koska kävelin ihan normisti pihassa. Ja satuin siinä sitten huomaamaan, että näytti muuten yllättävän hyvälle se valmetus. Ei siinä. Hommiin.